Mä oon sisällä! Very nice. Ei, ei, älä nyt vielä aloita sitä. Kuudella. Aloitti. Kuudella pelaajalla lähdetään sitten. Joku on kuollut. Oh dear. Kuka olla kuollut? Kutiskeimi äänesti mua. Kuka on syyllinen? Damn! Idiotta! Woohoo!
Onnittelut. Kiitos, kiitos. Shellin on päiväksi. Niin tää kertaa tulisi vähän enemmän porukkaa. Oi, 7. Nice. Ja heti lähti käyntiin. Oi, se on. Mä tapoin kaikki silleen, että mä rikoin sen O2. Jaa. Niin on. Helpoin kill ever. No niin. Sulla tuli jännästi 2 kertaa putkeen impostorit. No joo. Kuudella taas. Päässyt ole impostori siis. En päässyt. Mut nyt se ei ollut minä, kun sut tappo. Et ollutkaan.
epäilin sinistä ja sit se valehteli, niin mä tiesin, että se on sininen. Pitäisikö vaihtaa hostia, kun tää näköjään tykkää käynnistää tää tosi nopeasti? Mä pääsin jo tänne lobbyin. Joo. Tuun nopea. Mennään päälle. Mä lensin pihalle siellä. Mitä ihmettä? Jaa, en tiedä. Hyvät serverit taas. No mut joo, se on kyllä totta. Tää on nyt niin suosittu. Jep. Mullakin niinkun molemmat Among Us-videot on tehnyt paremmin kuin mikään muu mun videotili. Joo. Joo, nää sai aika hyvin näitä näyttöjä. Joo. Kähtävän myöhemmin. Sä lähet? Joo, kaipa mä tästä. Okei, okay. No. Yes. Moro. Moro.